No niin. Tultiin Forssaan. Täällä on lähes Forssan keskustassa. Forssan lehden vieressä, itse asiassa painotalon vieressä tai toimituksen vieressä. On tällainen alue, jossa on iso läjä autiotaloja. Ja mä en tiedä, me ei varmaan niihin sisään päästä jälleen kerran, mutta käydään katsoa miltä ne näyttää ulkoolta ainakin nytten tässä päivällä. No niin, tässä on heti ensimmäinen joku tämmönen. Tämäkin ilmeisesti on ihan asuinrakennus ollut. Ja jotain siellä sisällä näkee tuonne ylös. Siellä on joku. Nämä on tässä tosiaan ollut pitkän aikaa niin kuin autiona. Mutta en sitten tiedä, mitä on tapahtunut, että miksei nää enää sit saanut. Tuliko niillä niin sanotusti vaan tunnit täyteen? Ja tässä on sit heti toinen. Mä muistan, kun mä tässä kävin viimeksi, niin tässä oli vielä niinku ikkunat. Et ne on varmaan sitten rikottu sen jälkeen, kun siihen on noin vanerit laitettu. Niissä oli kaihtimet sun muut vielä silloin. Siis tässä. Tänään varmaan. Siis kyllähän nää nyt on niinku jo tässä vaiheessa tuhoon tuomittuja. Ja sitten on täällä näin kans lisää. Tuolla on talo, tuolla on talo. Ja sit muistaakseni vielä tuollakin on talo tässä ton puskan takana. Niin siinä oli mielenkiintoinen sellainen juttu, että se oli niinku haljennut. Haljennut keskeltä. Just. Sielläkin on. Eihän tällaiset paikat kauan säily. Kun nuoriso niihin pääsee käsiksi, niin pistävät rikki. Siellä on vielä verho. En sit tiedä minkälaisia aikakapseleita nää olis, jos noihin sisälle pääsis katteleen, mutta joo. Tuossa on sit sen varastorakennus. Ja olisiko jopa sauna, koska tuolla on piippu. Niin. Itse asiassa se haljennut talo on taidettu jo purkaa. Se meinaa oli tässä näin, mutta eipä näytä olevan enää. Käydään katsoa, että tuolla on joku kasa. Tää rakennus tässä on ihan käytössä vielä. Siellä on jotain liiketilaa ja sellaista. Joo, se haljennut talo on ilmeisesti purettu. Eli nyt ihan väärin muista. Vai olisiko se tämä? Olisiko se kuitenkin tämä? Tuolla on kans mielenkiintoinen. Muistin, että tämäkin oli paljon paremmassa kunnossa tämä rakennus. Mutta no. Tässä on pari vuotta aikaa, kun mä oon näitä ihmetellyt viimeksi. Ei se tämä ollut. Kyllä se on. Ilmeisesti se talo on tästä purettu sitten. Et sitä ei oo enää, kun se halkes, niin se katsottiin varmaan, että se on ihan liian vaarallinen. Eipä näe sen paremmassa kunnossa. Sinänsä kyllä on nämä muutkaan.
Se oli kyllä hieno, kun se oli silleen niin kuin ihan täysin niin kuin keskeltä kahtia. Jotain niin ne tekee tuota tierempaa tossa, ettei ne näihin kuitenkaan vieläkään meinaa varmaan koske näihin taloihin sit tässä. Nää on aina lukossa ollut, ettei näihin ole koskaan sisään päässyt. Tääkin ilmeisesti ollut ihan asuintalo. Ei tässä sen mitään ihmeempää ole. No. Ihan asuintalona toiminut. Ehkä. Oho. Siellä on noita puluja esiin. En mä tunne sisälle lähes koittaa. Mä voisin katsoa, onko se auki, mutta en mä mene sinne, koska mulla ei mitään turvakenkiä. Ei se. Kiinni on. Kiinni on ja pysyy. Mutta vois kyllä kans ottaa projektiksi ne, että pääsis vielä noin. Katsoa sisältä ennen kuin ne katoaa. Ja tossa on toi niinku siinä on. Onko siinä nyt joku urheilukauppa tai joku, en mä oikein muista. Jotain semmoista siellä on. Tää rakennus, mikä on edessä, niin se on entisöity kanssa. Se on kondiksessa. Eikö tässä oli joku Focopon tilat? Joo. Tässä rakennuksessa. Kivirakennuksessa. Kyllä. On kyllä harmi, kun se on purettu tästä se yksi talo, kun sitä siinä oli se, minkä mä olisin halunnut todellakin näyttää. Olisikohan se mulla jossain videoarkistossa? Mitä ihmettä, mun pyörä on vielä jäljellä ja sitä ei ole edes lukittu ja mulla on Forssassa. Joo. Mikäliä räkättirjastas. Tääkin oli kyllä hieno, kun tässä oli tosiaan niin kuin vielä kaihtimet ja kaikki. Ja siellä oli niin kuin jotain tavaraakin ikkunan välissä, niin kuin koristeita. Se olisi ollut aikamoinen aikakapseli. Mä enkä epäilisi, etteikö olisi vieläkin. Tuo ylhäällä on verhot noissa. Että silleen. Tuolla on ovi. Nämä on kaikki lukittu kyllä. Että kyllä näissä niin kuin joku nämä omistaa, mutta en tiedä kuka. Onkohan noin vielä miten aktiivisia noin? Onko noin nyt sähkö? Noin sähköt, joo. Se menee tohon vielä. Kyllä se johonkin siitä kantaa, että Niin. Siinä on puhelinkin. Kaikki. Hienosti on kyllä digeite toi ränni tossa. On hienon näkö.
Joo. Kummallisia on kyllä, niin kuin, että nämä on tässä ollut niin kuin vuosikymmeniä ilmeisesti autiona, että mihinköhän öömappiin nämä on tosiaan tuolla kaupungilla unohtuneet. Onhan tässä nyt kuitenkin aika hyvää tonttia, luulisin, että olisi aika arvokastakin, että onks nää sitten jotenkin ihmeellisesti suojeltu? Koska nää on kyllä jo yli siitä, ettei näitä enää pysty varmaan niinku millään kunnostaa. Nää on ihan... No ehkä ton vielä pystyy, mutta tämä esimerkiksi, niin tää on ihan... Tällä on tullut tunnit täyteen kyllä. No, en tiedä, jos se sitten on hirsi, niin... Niin. Onhan se mahdollista, mutta... Onko se vaivaa ja rahaa nähden nää kannattavaa toimintaa? Tietenkin harrastustoimintana ihan erikseen sitten. Niin. Olisi kiva tietää näiden historiaa se, että miksi nämä on jäänyt autioksi. No, ja tää on tosiaan niinku ihan tässä niinku Forssan keskustan kupeessa. Tuossa on City Market on tuossa näiden takana tuolla noin. Tää on niinku ihan ihme. Ihme juttu, että ne on tänne unohtunut. Ja tässäkin on ihan selkeästi on jonkun piha ollut joskus. Että tota, täälläkin on varmaan rauniot, kun tuonne lähtis rämpiin, niin löytyis. Voi harmi, kun se on purettu se. Sitten olisi ainakin pitänyt videokin käydä ottaa silloin, kun se on purettu. Mutta eihän ne niistä ilmoita juurikaan. Kun ne rupee semmoista tekemään. Joo. Tämmönen katselmus täältä mun Forssan reissulta. Lähetään polkeen ja ihmettelee taas muita paikkoja. Täältä tähän.